Kirvessyrjän terveyskeskus kevät aamuna. Uusi viikko alkaa jälleen kiireellä. Terveyskeskuksessa on 5 lääkärin virkaa, joista 2 on täytetty, 1 paikkaa keikkafirma ja 2 on täyttämättä. Antti on yksi terveyskeskuksen uusista nuorista lääkäreistä. No mä oon ollut 1,5 vuotta täällä Kirvessyrjän terveyskeskuksessa nyt töissä ja sanotaan, että on kyllä välillä aika yksinäistä. Senioritukea on vähän ja jos sitä on, niin on kyllä todella huonoa. Kuntayhtymän alueella on 15 000 asukasta ja valtaosa on vanhuksia. Hoitopaikkoja on myös vähän. Kirvessyrjä on pieni Pohjois-Savon ja Pohjois-Karjalan väliin sijoittuva muuttotappiokunta. Pääelinkeinot ovat maatalous ja lisäksi paikkakunnalla oleva traktoritehdas. Lähistöllä on myös Kirvessyrjän kansallispuisto. 60-luvulla Kirvessyrjä tuli kuuluisaksi metsurimurhista, jotka jäivät osin selvittämättä. Terveyskeskuslääkäri Esko Sonnisen päivä alkaa reseptien uusinnalla. Saatana. Vielä 5 vuotta eläkkeeseen. Antin aamuiselle päivystysvastaanotolle on tullut Raimo, paikallisen Agrimarketin myymäläpäällikkö, jolla on viikon kestänyt limaista yskää. Hän epäilee itsellään keuhkoputken tulehdusta ja tuli hakemaan antibioottireseptiä. Käy istumaan. Minkälaisia asian vuoksi tulit? No, tuossa on ollut muutaman päivän tämmöistä kuivaa yskää, ja kun yskii, niin sattuu rintaan. Joo, kyllä. Onkos kuumetta ollut? No sit minun normaali lämpöhän on 36,4 ja nyt on ollut kuumetta 36,9. Päivystystyössä nähdään varsin usein sitä, että potilaat raportoi heidän lämmönvaihteluaan hyvinkin tarkasti. Tällä ei nyt aina niin suurta merkitystä ole, koska ihan normaalistikin ihmisillä vaihtelee lämpötila aamun ja illan välillä noin 0,6 astetta. Lapsilla esimerkiksi kuumerajahan on 38 astetta. Ja sitten joinain päivinä on ollut jopa alilämpöä ihan, että 35 ja 6. Joo. Toinen varsin yleinen myytti on harha alilämmöstä. Tämänkin potilaan kuviteltu alilämpö tarkoitti sitä, että kuumetta ei ollut mitattu tarpeeksi syvältä. Lääketieteellisestihän alilämpö tarkoittaa sitä, että potilas on vakavasti kylmettynyt. Niin kuin esimerkiksi hankeen sammunut juoppo, joita täällä Kirvessyrjällä kyllä riittää. Antti kuuntelee Raimon keuhkot ja sydämen sekä tunnustelee kaulan. Lisäksi hoitaja määrittää pikatulehdusarvon. On johtopäätösten aika. Joo, mutta se, että keuhkoistahan ei mitään poikkeavaa kuulunut ja se tulehdusarvo oli alle 8, eli täysin normaali. Kyseessä on keuhkoputken tulehdus ja siihen ei, antibiootit ei auta. Jos yskä häiritsee kovasti yöunta, niin yskän lääkettä voi kokeilla. Ja mitenkäs sairausloma, koetko, että pärjää töissä nyt? Kun en minä tänne ole tullut sen sairausloman takia, kun minä en voi sitä pitää. Niin että saanko minä sitä antibioottia vai enkö? No itse asiassa nämä keuhkoputken tulehdukset on yleensä virusta aiheuttamia sairauksia. Siihen ei antibiootit ei auta. Mutta kun aina silloin, kun tohtori Korhonen oli täällä töissä, niin sanoi aina antibiootin. Kyllä. No nykysuositusten mukaan ja nykytutkimuksien mukaan, niin antibiootti ei lyhennä keuhkoputken tulehduksen sitä sairauden kestoa päivälläkään. Että pitää vaan malttaa odottaa, että kyllä se siitä asettuu ja parantuu kyllä. Siis pakotetaanko minut nytten lähtemään sairas mies niin yksityiselle puolelle hakemaan se antibioottikuuri, kun tätä helvetin arvauskeskusta sitä ei saa! Perkele! Päivää! Minä olen Kärkkäinen, Raimo Kärkkäinen, ja minun pitää päästä Sonniselle heti! Selvä. Kiitoksia. Kärkkäinen.
Antibioottikuuri pitäisi saa. Soninen kirjoittaa Raimolle doksimysin kuurin keuhkoputken tulehdukseen, tutkimatta potilasta ollenkaan. Sitten tarvis Viagraa. Soninen kirjoittaa vielä Viagraa. Ja ei oikein viime aikoina unta saanut. Soninen kirjoittaa Raimolle vielä unilääkettä. Joo, kiitoksia. Näkemiin. Antin päivystysvastaanotto muuttuu vain kiireellisemmäksi. Ambulanssi toi katkolle haluavaa juopo. Joku teini on myös vetänyt ranteensa auki, ne pitäisi ommella. Joo, katsotaan kunhan ehitää. Sonninenka ei jaksanut uusia kaikkia reseptiä. Hei, ei tässä nyt ei edes vessassa käydä. Sanelua Kemppanen Jouni 12.05.75-1657 niin Celsius, 34-vuotias maaville, pitkän linjan alamiespilkku, siis täysin alkoholisoitunut, Oli humalassa ajelemassa kännissä traktorilla. Ja ajoi ojaan, Tässä yhteydessä sai iskun oikean olkapäähän, Uusikapuolen status, puhaltaa 3,5 promillia, kognitio. Sen mukainen piste. Kesken työpäivän Antti käy konsultoimassa Ekiä, toista terveyskeskuksen nuorta lääkäriä. No tuon takia mun pitää olla täällä Pohjois-Savon perseessä 9 kuukautta. Alkoonkaan ei voi mennä, kun se johtaja on täys juoppo ja käy täällä joka viikko. Eikä täällä Kirvessyrjällä ole kuin yksi kebab-paikka. Juu. Hei, onko sulla kiirettä? No eipä tässä näytä olevan. Mut sullahan on 10 potilasta ottamassa. No niin. Eihän minä niitä ehdi millään kahtomaan. Jos yhden kahtoon, niin sitä ajanvarauksen helmi kannat laittaa 4 lisää. Siksi minä teen nyt minun paperihommia, koska eihän mulla ole ikinä toimistoaikaa. Ja katson sitten iltapäivällä ne, jotka jaksaa odottaa. Puolen päivän aikaan Antilla on aikaa lounalle. Siis meillähän on täällä tosi hyvä lounasravintola, mutta viimeisen puolen vuoden aikana en ole kyllä kuin pari kertaa ehtinyt käymään siellä. Nykyisin menee ihan eineslinjalla. Osa näistä on tosi hyviä. Ihan kylmänäkin. Iltapäivällä terveyskeskuksen tietojärjestelmä menee jumiin. Saatana! Pian selviää, että vika korjaantuu tunnin päästä. Tänä aikana Anttikin odottaa ja aula täyttyy potilaista. Sairaskertomukset ja laboratoriotulokset ovat sähköisenä, eikä järjestelmän kaatumisen aikana vastaanotto onnistu. Ekillä sen sijaan ei ole kiirettä. Eleikki nyt kaikkea kuvaatko? Keskiviikkona terveyskeskuksessa on juhlapäivä. Grönforsin romaniperhe muuttaa naapurikunnan Vesurivaaran puolelle. Kyllä, onneksi Grönforsit poltti puolelle. Grönforsin klaani on jo vuosien ajan ollut terveyskeskuksen vakioasiakkaita, niin hyvässä kuin pahassa. Täytyy sanoa, että yhteistyö heidän kanssaan ei ollut kyllä aivan mutkatonta. Yhtenä iltana he toi iltapäivystykseen heidän tyttärensä ja ihan kuukautisivujen vuoksi. Ja enhän nyt sitten aivan tarpeelliseksi lähettää heitä sitten keskussairaalaan. Seuraavana aamuna autorenkat olikin sitten viiletty auki. Täytyy sanoa, että on ihan hyvä asia, että ei tarvitse heitä enää palvella. Osastokierron päätteeksi Eki käy kellarissa tarkastamassa
yön aikana osastolla kuolleen vainajan. Harvemmin pitää tänne tulla vainajia tarkistamaan ehkä pari kertaa kuussa. Silloin se on kyllä ihan jännää, kun poliisi tuo jonkin kotiin kuolleen vainajan ja pitää sitä katsoa. Mutta joskus harvemmin se kotiin kuollut vainaja saattaa olla sitten lapsi ja se kyllä poikkeaa rutiinista. Siinä on kaikkein pahinta se, kun pitää mennä takaisin tuonne yläkertaan päivystykseen ja siellä on jotkin pikku pasianssin vanhemmat, jotka on ihan huolissaan, kun pasianssia on ollut päivän kuumetta ja pitää heti saada antibioottia, ihan heti. Antibiootti. Se kyllä potilaiden mielestä auttaa. Vaivaa kuin vaivaa. Hännisen Kirsti näkyy olevan tässä. Kyllähän tämä aika kuolleelle näyttää. Kirvesyrjän väkiluku vaan laskee. Viikon päätteeksi on aika rentoutua. Paikkakunnalla ei ole mitään tekemistä eikä minkäänlaisia vapaa-ajan mahdollisuuksia, joten Antti ja Eki ovat keksineet omaa viihdettä. Eki, tuu pelaa tanssipeliä. Celebratinkin. Kirvessyrjän terveyskeskus seuraavassa jaksossa. Antti asentaa itselleen kestokateetrin, jotta ei tarvitse käydä aina vessassa. Tää on aivan loistava. Enää ei tarvitse juosta vessassa ja kahvia voi killittää niin paljon kuin haluaa. Löysin vielä kaapista närästyslääkettäkin. Eki konsultoi Sonnista potilaan jatkohoidosta ja saa saman vastauksen kuin aina. Lähetä keskussairaalaan. Miten niin? Onhan tämmöisiä tapauksia ennenkin hoidettu täällä meidän osastolla. No en minä siitä vastuuta ota. Lähetä keskussairaalaan. Selvä.